Moikka, mun nimi on Noora ja mä oon 22-vuotias yksin yrittäjä. Päädyin yrittäjäksi jo 18-vuotiaana alun perin oman lajitaustan kautta. Siirryin aikoinaan futiksesta painonnostoon, kun alkoi kiinnostamaan fysiikkaharjoittelu. Ja sitten Etelä-Suomeen muuttaessani niin verkostojen kautta pääsin nopeasti valmentelemaan useammallekin salille. Tällä hetkellä valmennan Joensuussa, missä myöskin opiskelen luokanopettajaksi ja olen valmentanut monella CrossFit-salilla tässä vuosien varrella, myöskin ulkomailla. Teen verkkovalmennuksia myöskin Fieldhop-alustalla ja lisäksi tämä yrittäjyys on mahdollistanut mulle erilaisia yhteistöitä, yksityisasiakkaita, tällaisten tavallisten ryhmäohjausten lisäksi mahdollisuuksia järjestää omia tapahtumia oikeastaan ihan laidasta laitaan, ja sitten tietysti minkä näen kaikista isompana plussana niin työn monipuolisuuden yleensäkin ja joustavuuden, eli pystyn samaan aikaan toteuttamaan myös muita unelmiani ja esimerkiksi matkustamaan paljon.